Lappeenrannan kaupunki järjesti 29. elokuuta 2024 avoimien ovien päivän. Tapahtuma oli tarkoitettu paikallisille sidosryhmille, jotka halusivat kuulla lisää ilmastonmuutokseen sopeutumisen ratkaisuista, joita olemme toteuttaneet Transformar-hankkeessa. Transformar on Horizon 2020-ohjelman rahoittama eurooppalainen tutkimus- ja innovaatiohanke. Hanke käynnistyy vuonna 2021 yhtenä ensimmäisistä EU:n Mission Climate Adaptation-hankkeista. Se kokoaa yhteen 22 organisaatiota 11 Euroopan maasta, jotka yhdistävät voimansa kehittääkseen, testatakseen ja demonstroidakseen ilmastonmuutokseen sopeutumiseen liittyviä ratkaisuja 6 Euroopan alueella ja yhteisöissä. Transformar-hankkeessa Lappeenrannan kaupunki ja LUT-yliopisto ovat toteuttaneet 4 konkreettista sopeutumisratkaisua. Lappeenrannan keskustaan on toteutettu luonnonmukainen hulevesien käsittelyalue, jonne kadulla muodostuvat sade- ja sulamisvedet ohjataan hulevesiviemärin sijaan. Käsittelemällä hulevesiä niiden syntypaikalla vähennetään viemäreiden kuormitusta ja hulevesitulvien riskiä. Samalla pienennetään vesistöihin kohdistuvaa kuormitusta. Hulevesijärjestelmää seurataan reaaliaikaisesti sensoreiden avulla, jotka mittaavat veden pinnan korkeutta ja lämpötilaa sekä veden laatua. Seuranta antaa tietoa kaivojen tulvimisesta ja mahdollisista poikkeamista huleveden laadussa. Asukassovellus Citizen antaa asukkaille mahdollisuuden seurata ympäristön tilaan liittyvää tietoa reaaliaikaisesti. Sovellus kannustaa kansalaistieteen ja omien luontohavaintojen tekemiseen. 4. ratkaisuna toteutimme kiinteistönomistajille suunnatun kyselyn Suomessa ja Norjassa. Vastaajilta kysyttiin, minkälaisia hulevesien käsittelyjärjestelmiä he olisivat valmiit toteuttamaan omalla pihallaan. Vastauksista saatavaa tietoa hyödynnetään hulevesien hallinnan suunnittelussa ja päätöksenteossa. Avoimien ovien päivä järjestetään osana vuosittaista Green Reality-karnevaalia 50–150 osallistujalle. Tavoitteena on esitellä Green Deal Transformar-hankkeessa toteutettuja ilmastokestävyysratkaisuja ja toimia. Avoimien ovien päivä on Green Week 2024 kumppanuustapahtuma. Avoimien ovien tapahtuma ja Green Reality-karnevaali on järjestetty nyt 5. vuotta peräkkäin. Itse kuulun tähän järjestelytoimikuntaan, niin sitä kautta tämä päivämäärä ja kohde on tullut tutuksi. Täällä Green Reality-karnevaalilla ja avoimien ovien päivissä niin on paljon ratkaisuja tähän ilmastonmuutoksen sopeutumiseen myös nähtävissä. Ja täällä itse opin tästä kadut ja ympäristön teltasta, kuinka sitten Transformar-hankkeessa eri kaupungit toteuttaa ja etsii niitä ratkaisuja esimerkiksi rankkasateiden aiheuttamiin haasteisiin tai lämpöaaltoihin. Kuulin tästä avoimien ovien päivästä omalta esimieheltäni tuolla Sammonlahden koulussa. Hän kertoi tästä tapahtumasta minulle ja esitti toiveet, voisinko osallistua luokkani kanssa. Ja päätin sitten tarttua tähän toiveeseen, että ollaan oman luokan kanssa sitten tuolla Sammonlahden koulun toimipisteellä oltu keräämässä Green Reality-lupauksia ihmisiltä. Opin tänään ainakin sellaisen uuden tärkeän asian tuosta ilmastonmuutoksen sopeutumisesta, että kunnilla on hyvin suuri rooli tässä kaavoitusmonopolin takia, että pystytään vaikuttamaan sitä kautta jo paljon sopeutumistoimia ja hillitsemistoimia ilmastonmuutoksessa. Avoimien ovien päivillä olemme suoraan yhteydessä paikallisiin yhteisöihin ja näytämme, miltä kestävä tulevaisuus voi näyttää. Pysy kuulolla verkkosivuillamme ja seuraa meitä sosiaalisessa mediassa, jotta saat lisätietoja matkastamme kohti muutosta edistävää sopeutumista.